Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Tervetuloa Casinoproffan uuden videon pariin. Viimeksi tykkäsit aika paljon tuosta turnausvideosta, kun Dragon's Fire-peliä pelaili ja oli turnaus. Niin otettiin sellainen pomon kanssa, mietittiin, että nämä turnaukset voisi olla nyt sitten sellainen juttu, että näistä väki tykkää ja riskille meni 50 tallettaa ja otetaan tänään Ninja Veis-peli turnaukseen osa. Siinä on pääpalkintona nyt jopa ihan riihikuivaa rahaa, 50 €, että katsotaan kuinka tinken käy. Pisteitä tulee samalla tyylillä melkein kuin siinä Dragon's Fire-pelissä tuli. Täällä on vaan, että 3 hävittyä kierrosta putkeen tuo 40 pistettä. Suurvoitosta vähintään 10x-panoksesta saa 300 pistettä. Se on pikkasen vähemmän, mitä tuo siinä oli siinä toisessa turnauksessa. 3 voittoa putkeen 30 pistettä, joka voitosta 10 pistettä. Että eipä siinä, turnaus alkaa tuossa 3 minuutin kuluttua, niin odotellaan nyt siihen asti. Siinä on Ninja Veis. Ykkönen voittaa 50 €, kakkonen 25 €, kolmonen 10 €, ja muitakin palkintoja on. Kierroksia pelattava niin kuin yhteensä 500 kappaletta, taikka siis maksimissaan 500. Sun ei ole pakko 55 minuutin aikana pelata sitä 500 kierrosta, mutta totta kai, että mitä enemmän pisteitä tulee, niin sitä parempi se on. Minimipanos 40 senttiä, ja nyt kun meillä on toi kassa vaan toi 50, niin me tarvitaan sillä 40 sentillä tässä nyt aika kauan hakata, riippuen tuleeko voittoja vai ei. Nelos-vitos sijat saa 5 € vielä palkintoja, että kyllä tässä niin kuin ihan semihyvät palkintomahdollisuudet on, kun pääsee heti tuosta minuutin kuluttua tämän turnauksen aloittaa. Siinä näkyy turnaustilanne tuossa oikealla laidalla. Muutama sinne on jo kerinnyt pisteitä hakemaan. Tämä on tämä hyvä peli, missä mulla on ollut kyllä striimien aikana ihan hyvää tuuria. 30 kierrosta 40 sentin panoksella. Siitä se lähtee. Toivotaan paljon featureita, paljon voittoja. Juuri nämä heti featureet tähän alkuun ja ilmaiskierroksilla, kun mennään, heti aloitetaan tästä ilmaiskierroksilla. Kyllä, tämähän alkoi vallan mainiosti. Heti tästä nyt sellainen, mielellään 200x, 300x, niin voidaan pelata sitten vähän paremmilla beteillä. 18 kappaletta ilmaiskierrosta. Tulee niitä featureita tässä heti. Noin siitä vähän pisteitä ja feature, come on. No joo, heittotähdet olisi siinä. Yksi heittotähti lisää nyt ei ihan hirveästi nostettu. 2 voittoa peräkkäin nyt jo. Ja sitten se meni siihen se. No nyt on niin ja tai Zorron merkit vähän kaukana toisistaan, mutta ne konnektaa kun tuohon kolmanteen riidiinkin osuu. Tuleeko 10x? Ei ihan tullut 10x. Jätkää aika hyvä määrä, mutta ei siltikään ihan hirveästi. Täällä tämä bonuspelin jälkeen vasta kasvattaa tämän meidän saldo täällä. Jaha, 5x wildi. Come on, osuppa nyt. Siihen viereen joku iso kuvio. Jaha, nyt on potentiaalia. Nunchaku. Tai tuon, no jätkä. Niitä on siinä aika hyvä 5x:nä. Se kyllä pamautti nyt sitten aika hyvät pisteet tänne. Tuurini säilyy näissä turnauspeleissä. 7,76 €. Bonusvoitto. Ja vie siihen ison nunchakun kuva tähän keskelle. Nyt siihen se nunchaku, please. Ei, muuten ei tule mitään kuningattare, se sinne lyö. Onhan se nyt varma, että nää 10 2x vaillilla. No, ei se mitään. 10 kohta voittoja sieltä. Hyvä määrä heittotähteä. Nyt on 10 yli voitot. Nyt vaan niitä kunnon premiumijuttuja sinne. Se jätti vähän kylmäksi toi. Ei ole kauhean pitkälle mennyt nämä yksikän voittohommista. Ja taas surikeniko tuo nyt sitten on tuo heitto feitsi vai mikä tää nyt onko. Sillä pyöräytyksellä ei tullut voiton voittoa eikä tullut featureekan. Jahas, ja sitten se iso heittotähti siihen nyt, please. Iso heittotähti, come on. Ei voi olla totta. Sieltä olisi pamahtanut kyllä iso, no onhan tääkin
hyvin maksava symboli, mutta kuvitelkaapa siihen se iso heittotähti, niin se olisi mennyt päätyyn 2 kertaa. No ei siinä, 5 kierrosta vielä jäljellä ja tämä nyt tuntuu jakavan ilmaiskierroksiakin aika hyvällä tahdilla. Niin ei nyt kun olisi antanut tuo, siinä olisi ollut 3 ensimmäistä riiliä täynnä tuota heittoveitteä ja se oli 6 euroa äskeinen voitto. On tämä nyt 40 sentin panoksella jo 50 kuitenkin. Vielä on 3 kierrosta aikaa, jos 100x saadaan heti alkuun, niin se olisi kyllä bueno. Come on, osuppa nyt niitä. Hyvä, lisää. Rick ottanut kanssa aika hyvä pointsit tonne alkuun. Nyt tähän alkuun tarvitsisi vielä jotain. Siihen se iso nunchaku. Taikka tuo... Ei hitto, kun ei toi 3x-wildi connectannut siihen. Se olisi ollut iso. 3x-wildilla se olisi ollut iso tuo voitto. Jaha. Re-triggeriäkin. Tuli sinne 2 kierrosta lisää. Tämähän ei päästä meitä pois tästä ollenkaan. Ei se haittaa yhtään. Vedetään vaan. Premiumia nyt siihen ja loppuun asti. Mennään tuolla nunchakulla. No heitto tähden se sinne heitti. Ei ole hirveän maksava symboli. Jäi vaan 3 riilin mittaiseksi. Almost 100x. Nyt tarvittaisiin niitä... ilmaiskierrossymboleita sinne lisää. Ja heittotähti 4. riilille ja... Ei se ihan noussut 100x, mutta 36 euroa tähän heti kättelyyn ja... pisteet pitäisi pamahtaa tonne nyt. Tuollahan ne näkyy mun turnauspisteet. Mä nyt seuraan tuolta niitä. Sijoitus 11. Mennään uudestaan tällä 40 sentillä 30 kierrosta, koska... se, mitä enemmän tuota kassaa on, siinä olisi taas ollut vähän, mutta ne ilmaiskierrokset pitää siis alkaa tuolta alusta asti, että se laskee ne mukaan. Pitää konnektaa niin sanoen. Vielä yksi tappiollinen kierros, niin saadaan... Ai, tiisas taas. Täällä ottaa kyllä muut noita vähän isompia voittoja nyt. Useammin kuin minä. Mutta niillä oli se hyvä, ettei ne varmaan ei kauhean moni ottanut tuota freespinneä tähän alkuun. Ne on kerännyt sen vuoksi näitä niin normaalivoittoja linjavoitto-osumilla. Pistetä. Lisää nyt niitä vaan. Ei. Never lucky. Lisää vaan niitä featureita. Kansa vaatii featureita. Nämä on hauskoja pelejä, nämä, missä on paljon featureita. Mä tykkään. Siis tää on hyvä peli. Dragon's Fire on hyvä peli. Jack and the Beanstalk on hyvä peli, koska näissä tulee näitä featureita aika usein. Trollas kerran ja... no nyt on nunchakua siinä aika hyvät määrät. Ei tullut lisää, mutta tuli heittotähti. Nunchakut meni päätyyn kyllä kerran. Pitäis nostaa tuota saldoa. Ei se nyt hirveästi nostanut, mutta vähän. Ja taas on nunchakuja paljon. Lisää nyt niitä vaan. Yksi edes tuli lisää. Varma voitto. Featureita puskee ihan hyvin. Ja no, yli kierroksen hinta 208. Tyytyväinen pitää olla aina, kun päästään yli kierroksen hinnan. Kuningatarta hashtag-merkki ei nyt jatkunut. 42 minuuttia ja saldo 60, niin ei oikein viitti painaa tänne mitään euron pettiäkään vielä, koska se sulattaa sen saldon. Ja tohon kun olisi nunchaku tullut vielä 4. riiliin, niin sen olisi maksanut varmaan ihan semihyvät kassat. Mutta ei osunut, heittotähdetkään ei osu sen pitemmällä. Kasvattaa sehän tälläkin tuota turnauspisteitä koko ajan, kun tulee noita tappioita, mutta ei se nyt oikein lämmitä mieltä. Saldo putoo kuitenkin koko ajan.
sijoitus, mä oon nyt jo 9. turnauspisteessä, että kyllä se sieltä pikkuhiljaa nousee tuo sijoitus. 5 parhaalle on niitä palkintohommia. On siinä vielä tuohon 5. sijaan aika paljon pisteitä kerättävänä, mutta kun tää nyt vaan paukuttelisi näitä featureita tältä sopivaan tahtiin, niin kyllähän se siinä ehkä voisi osuakin. Never Free Spins. Vähän vaikuttaa siltä nyt taas. No nyt tuo Feature puskee hyvällä tahdilla. Alusta lähtien hyvä ja lisää sitten sinne loppu. 360 nyt kuitenkin. Yksi vielä. Come on, pystyt siihen. Ei. Nyt se ei ole tiisas niin kuin tokalle riilille asti niitä ilmaiskierrossymboleita. Koitetaan taas 80 sentillä se 20 kierrosta. Saldo on kuitenkin lähtösummassa edelleen. Monta kierrosta tässä on jo pyöritelty. 80 sentin free spinnit olisi jees, mutta ei ne vaan osu sieltä ikinä. Joku maaginen taika tuli, kun ne kerran siinä paukahti heti aluksi, niin ei ne nyt sitten enää toista kertaa tulossa sieltä. Hyvä määrä tuota 4 € siitä. Joo. 50 saldo säilyy. Ai, kun olisi vaan jatkunut nuo. Kerroin Wildia ei ole sitten näkynyt niiden freespinnien jälkeen kertaakaan vielä. Niitä odotellessa ja mielellään tänne vaikka tokalle riilille kerroin Wildi. No nyt olisi heittotähteen hirveä määrä. Ei tullut yhtään lisää. Fulllaini heittotähteen suora linja vielä 2.40. ...360 kierrosta pelattu... Meillä on edelleen toi 250, eli nyt ollaan puolessa välistä kierrosten suhteen. Jaha, sieltä nyt tulee ne freespinnit sitten. Kiitos. Kauan niitä odotettiinkin, mutta taas on se 40 sentin panos. Nyt ei tullut ihan niin montaa kuin ekalla kierroksella tuli näitä freespinnejä, mutta kyllä 11 pitäisi onnistua siihen 10 nyt vähintään. Jos tämä nyt lopettaisi trollaamiseen ja antaisi sitä rahanoa. Ei se edes heitä featureita. Kaksäksänä tulee. No päätyyn asti 2X:nä. Okei. Sitten tuli reilu 10X pelkästään tolla voitolla. Alkuu. No. Ja pelkkä kurko. Olisi nyt antanut ton shurikenin taas heittovets. En tiedä mikä se oikeasti on. Shurikeniksi mä en nyt sitä sano. Pahoittelut jos sanon väärin. Toinen samanlainen tähän viereen ja sitten sama kuvio. No se on Big Winin kuitenkin. Tätä tarttis olla viime teriiliin asti tämmöstä. Kaksi vierekkäistä tämmöstä ja sitten ne konnektaisi, niin huhhuh, se olisi hyvä. Ja siihen vaikka se kerroin niin ja 8X:nä alle, niin kelpaisi. Kaikista hauskaa tässä on se, että tämä ei vie meiltä niinku kierroksia turnauksesta, niin sinänsä ihan semi hyvä. 15.76, eli reilu 10X voittoja. Pitäisi turnauspisteettäkin nyt olla sitten ihan semihyvät. Otetaan taas 60 sentin petti ja mennään se 20 kierrosta sillä. Siltikään turnaussijoitus ei 8. sijaa paremmaksi noussut. Ei tuu tuollain perinteisesti ei tuu kyllä ilmaiskierroksia. Näin mä. Joo, ei. Ei tuohon väliin, eikä voinut ninja tulla täältä herää heittää niitä lisää niitä ilmaiskierrossymboleita.
Niillä on reilu 100 kierrosta enemmän kuin mulla näillä kaikilla. Eli ei tässä nyt vielä pidä huolestua, mutta kyllä tonne on kyllä aikamoinen matka. Tonne on kyllä todella pitkä matka jo. Taas turbokierrokset taas pois. Tää spinnailee niin hiton nopealla tahdilla silloin, kun on turbokierrokset päällä. Tiisaa sentään edes ilmaiskierroksilla. Nyt mennään jo neljänteen riiliin asti ilmaiskierrossymboleilla, mutta ei vaan osu. Kunnon tiisit ja sitten tollanen pannukakku. Ja siitä 60 sentin petti takaisin käyttöön. Nyt otetaan 30 spinniä sille. Tule ninja herää. Ei, kun tuli voitto, niin se ninja herää silloin. On voinut herätä heittää ne freespinnit. Nyt ninja heräät sinne heittää ne. Ei. Heitä ne freespinnit nyt normaalisti siihen sitten. Ei. Miksi ei ikinä? Ei ikinä. Kaksi kertaa tullut freespinnit puolen tunnin sisällä, niin on todella, en ole tyytyväinen, en yhtään ole tyytyväinen. Lisää vaan niitä nyt sinne neljännelle riilille, eikä osu. Ilmaiskierrokset ei ole muulla tullut kuin Featureilla kaksi kertaa. Feature heittänyt ne ilmaiskierrokset meille. Normitiisit, nämä normitiisit ei niitä ole tarjonnut. Ihme kyllä. Toisinaan niitä tulee niin kuin ihan karmeet määrät niin kuin normitiiseillä, mutta nyt niitä vaan ei ole osunut. Kassa on pudonnut puoleen väliin siitä, millä startattiin. Hankala. 80 senttiä petti. 10 kierrosta, se on 8 €. Joonaksella kierrokset täynnä, Mariannella kierrokset täynnä. Aleksandralla kierrokset täynnä, Nikolella melkein kierrokset täynnä, Ole Severinillä hyvä alku, 281 pistettä ja kierrokset ei ole läheskään täynnä. 281 kierrosta pelattu, se on pelannut vähemmän kuin minä ja sillä on enemmän pistettä kuin mulla. Mistä ne täällä repii? Onko se ottanut niinku ilmaiskierroksia tyyliin joka spinnillä vai? Mistä nämä repii täällä näitä voittojansa? Sijoitus 9 tällä hetkellä, ei nyt paljon kyllä lohduta. Nyt se ninja voisi vaikka herätä heittää sinne 1 000 alkuun, ei heitä. Saldo hupenee. Tekohengitystä kyllä 40 senttiä pakko laittaa, 20 kierrosta pystytään vielä pelaamaan tällä menolla. Ei. Never lucky. Tää menee vähän huonommin tää turnaus nyt kuin se edellinen. Mutta ei näitä nyt aina pystykään voittamaan. Se on se synkkä totuus nettikasinolla pelaamisessa. Että ihan joka kerta ei tuu voitto. Mutta top 10. En tiedä sitten kuinka monta tänne on ottanut osaa tähän kisaan. Nyt se ninja voisi herätä ja ei se. Come on, ninja. Why? Why do you do this to me? Hieman se jää sitten vajaa. Ei paljon, mutta muutama. Tekohengitystä saldolle 360. Nyt menee nunsaku päätyyn asti. Tuleeko niitä lisää sinne apuun? Tulee yksi, tuli lisää. Pientä tekohengitystä lisää. Jännitys tiivistyy. Heitto tähtee alkuun. Ei me pitemmälle. 6 € saldo jäljellä.
Teko hengittää tänne nyt muutaman euron aina lisää. 4,80 sieltä. Sitten se vetää pari tyhjää spinniä ja taas tulee kohta joku voitto. Nyt ei tullut sen verran iso. 9 euroa tasan saldo. Jääkö jostain 50 spinnistä vajaaksi, että oltaisiin saatu kaikki spinnailtua. Mutta eipä tämä nyt, kyllä tämä nyt jo melko ihmeen vaati, että saisi tuon 3000 pistettä tonne. Tämä vaatisi niinku free spinnin tyyli joka toisella viimeisellä spinnillä ja niillä jokaisella jonkun 200-300x voito. Lohikäärme olisi herännyt kyllä heittää noita freespinisymboleita tänne jo huomattavasti paljon enemmän. Nyt on pakko pudottaa 40 senttiä, niin saadaan 2 spinniä vielä tehtyä. 4 senttiä sitten. Viimeinen spinni lähti tuosta. Ei tullut nyt tällä kertaa menestystä. 12 minuuttia jäi turnausaikaa jäljelle ja kyllä vahvasti näyttää siltä, että Ole Severin taitaa viedä tämän turnauksen nimiinsä. 200 pistettä Joonakseen enää eroa ja 70 spinniä aikaa, vajaa 70 spinniä aikaa kerätä sinne 200 spinniä, 200 pistettä, senat menee sakasin. Meillä jäi nyt vähän vajaaksi toi 50 kokeilu, että saadaanko sillä 500 spinniä tehtyä, mutta ei ihan saatu. Tää antoi kyllä ihan hyviä voittoja muutamaan kertaan, mutta ei se jaksanut kantaa. Panoshan näkyi tuolla mun selkäni takana, mutta mä nyt sen tässä kerroin kaikille, aina kun mä panoksen vaihdoin, niin se nyt harmittavasti jää sitten tänne. Tonne jäi panos näkyville, tai näkymättömiin, mutta eipä siinä pienillä betseillä, kun paino niin ei ole niin justiis. Kokonaissijoituksissa ollaan tällä hetkellä 9. mutta veikkaan, että sieltä vielä muutama tulee ohitteen ja pudotaan top 10. Ehkä just top 10 saatetaan tällä pistemäärällä päästä. 5290 turnauspisteet. Kierroksia saatiin pelattua 454 500 ja aika huono maku jäi nyt tästä turnauksesta, mutta ei muuta kuin uutta turnausta kohti. Minä kiitän. Painakaa videolle peukku, jos tykkäsitte. Ja kertokaa tuonne kommentteihin, että oletteko te itse ottanut osaa näihin turnaushommiin. Ja onko sieltä tullut voittoja? Se on striimien pari. Morjesta. Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta kasinoprofessor.com.